Mun paras ystäväni on Mikko. Hän on pitkä ja hoikka. Hänellä on vaaleat hiukset ja siniset silmät. Mikko on rauhallinen ja luotettava. Hän kuuntelee hyvin ja auttaa aina, jos mulla on ongelma. Me tavataan usein viikonloppuisin. Me käydään kävelyllä tai juomme kahvia. Minusta Mikko on hyvä ystävä, koska hän on rehellinen ja ystävällinen. Mun paras ystäväni on Katri. Hän on lyhyt ja hänellä on tummat hiukset. Katri on iloinen ja puhelias. Hän nauraa paljon ja puhuu suoraan. Mie viestitän melkein joka päivä. Pidän siitä, että Katri on aina läsnä ja kysyy, sinulla kaikki onko ok? Mun paras ystäväni on Rasmus. Hänellä on ruskeat hiukset ja silmälasit. Rasmus on huumorintajuinen ja aktiivinen. Hän tykkää urheilusta ja musiikista. Me teemme asioita yhdessä. Esimerkiksi pelaamme futista. Rasmus on minulle tärkeä, koska hän saa minut hyvälle tuulelle. Mun paras ystäväni on koira Luna. Luna on pieni ja ruskea. Hänellä on pehmeä turkki ja isot silmät. Luna on kiltti ja uskollinen. Hän on aina iloinen, kun tulen kotiin. Me käydään yhdessä ulkona ja leikitän puistossa. Luna on paras ystäväni, koska hän tekee minut rauhalliseksi ja onnelliseksi.